No niin, se olisi nyt heinäkuukin koittanut jo. Niin se aika vaan menee nopeasti. Mahtuuko siitä? Hyp. Tiukkaa tekee. Ei mahu. Hup, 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 hup. Mahtuuko sit tuolta? Vai joutuuko lähteä hakemaan vartijaa, että saa pyörän pois? Täältä mahtuu. Jalkatappa ylös. Peili kääntyy. Se on tossa, kun ostetaan iso auto ja sitä ei osata parkkeerata sitä silleen niinku parkkiruutuun. Et ei se nyt tänne hiluksikaan nyt niin iso auto oo. Eikä toi Everestikään. Tarvii sää katsastusaseman lähteä käymään. Katsastusasemalla käymään hakee se Green Book, unohin kokonaan se. Kun. Ajelen melkein silleen aina, että mulla on se, tai siis mulla oikeastaan 99,5% on se kotona. Sitähän ei suositella ollenkaan pitää mukana. Koska se on myös luovarit on siinä samassa. Kypärä pitäis kans pestä. Vai ostaa vaan uusi. Sitten jättää tää tällaiseksi pikkuajoihin. Tuossa Serkun kanssa oli aika pitkä videopuhelu tossa justiin, kun se tulee silloin syyskuussa käymään ja niin sit vähän mietiskeltiin, että missä lähtis käymään, kun mäkin otan vähän lomaa siihen just silloin. Niin. Tuli ihan hyviä heittoja. Että missä sitä vois lähteekin. Ei se halunnut sit mennä yli vielä. Katsotaan niitä sitten, kun herra saapuu tänne määränpäähän. Tästä pyörästä.
ne takakatteetkin pois tosta. Mut se olikin niin iso homma, että olis pitänyt kaikki purkaa tuolta takaa noin. Mikäs toi sininen on? Oli se Lamborghini. Mut joo, olis kaikki takakatteet, kaikki takavalo, rekisterikilven teline ja sen sellaiset pitänyt poistaa kans. En sit lähtenyt, oti vaan se taakkatelineen pois tuolta takaata. Takavalo on kyllä vähän nyt jo tossa miettinyt, että vois vaihtaa jonkin, joku semmonen erilainen. Taas sit timelapsella tohon. Onko auki vai ei? Sitähän ei tiedä. Saatte siihen jäädä odottaa taas. Jo vain. Siellä oli paperit valmiina. Kysyi vaan, että miksi mä perjantai tullu. Mut ei se. Tänään oli kumminkin ensimmäinen päivä, kun vanha niin kuin leima oli vanhalla. Kiinalaisten tekemä pyörä, oliko että 800 kuutioinen makso jotain pyörää $8,000.
kuukauden päästä tarvitsisi alkaa katsoa sitä kämppää. Täällähän on silleen jännä, että kaikki agentit ei edes lähde näyttää sulle kämppää. En tiedä, käykö se aikaisemman vuokralla antajakaan tai agentien kanssa juttelee. Pienempää kämppää ainakaan, mutta mielellään voisi olla halvempi, totta kai. Sitten voisi olla tietenkin vähän kalustettu. Sitten taas toisaalta se, että jos siellä on sänky ja pöytä ja ton tollasta, niin se nyt melkein riittää. Kaiken muu voi ostaa sitten itse pikkuhiljaa. Nyt sekin hoidettu sit. Eipähän tarvi sitä miettiä vuoteen. Nopeammin, kun menis tästä vanhaa reittiä. Siinä on Forzaa laitettu vähän lisää tilpehööriä. Se syyskuu, niin tossa Serkun kanssa sitä puhuikin, että vähän se voisi taas kuvata siinä sitten. Ei se juuta eikä jaata sanonut siihen. Hiljaisuus on myöntymisen merkki siis. Tästä Peprasetin tiestä tykkää ollenkaan. Tää on semmoista ihme sohelointia aina välillä ja tossa olis tossa vasemmalla justiin tuo keltainen ja punainen. Siinä oli pari kämppää, mutta voi olla sitten, että tota meluakin tulee tosta Night Marketilta. Mun mennä välillä tuolta Second Roadin kautta ihan. Nää liikennevalotkin tässä, niin nää on ollut varmaan on ne nyt jo yli puoli vuotta ollut tossa toimimatta. Sähköpoika.
postiehdotuksellakin yksi aamupalapaikka, että jos kiinnostaa semmonen saksalainen, niin ajattelin senkin käydä testaamassa kyllä. Siinähän tuttujakin menee. Ei se ole tajunnut. Terve. Joo. Tarvii vaan 7 kautta. Mahtuu täältä. Auto. Niin noi piuhat kovin kaukaa kyllä on. Vaan se uukkarikäydet tekee aika kaukaa. Pacific Jontien hotelli. Toi rantakatukin, niin se on yksisuuntainen. Aiheuttaa aika hyvin ruuhkaa sit tähän kakkoskadulle, kun sieltä moni kulkenut. Mut tulipahan nyt vaihtelun vuoksi täältä suunnasta välillä toi video. Rompomarketti. Mm-hmm.
varmaan jäälattia valmiina kohta jo. Mut mennään niille. Joo, se olisi taas työpäivä pulkas. Niin, tossa oli sitä niinkö posi kautta nekaa jutut. Ajattelin tohon kämpäl mennä ja pohtii siitä sitten ne asiat aina. Ei oo hyvät nää kengät. Kyllä. Taas noin kangastossut, mitkä mul siellä. Kun käy tuo kävele pitemmillä jutuilla, niin silloin paljon mukavammat, mutta tuohon vaihtoon ei ole kyllä mitkään maailman parhaimmat. Sieltä tuli reissu päältä just tänään taas viestiin, että oli X4:sta kameraa oikein käynyt testailemaan. Joo, erittäin hyvä. Ootan kyllä sitä, että saan nähdä sitä materiaalia. Tiettyhän sekin nyt, että aina riippuu sitten, että miten ne editoi, mille laadulle ja jne. Että mä en edes muista, mitä laatua se käyttää, kun ei ole tarvinnut oikein katsoa sitä, kun toi HD-laatu on kumminkin telkkarista vaan ja niin poispäin. Toimiiko nämä valot? Toimii. Pitäis kuulemma näyttää, että te uuniperunoita tehdään, siis noita kokonaisia uuniperunoita. Mut kun ei oo uunia, niin sitä just, että kyllähän se siinä hiiloksessakin varmaan toimii ihan. Tai sitten airfryeri, miksei. Sekin on yksi. Toi kulmas oleva lounaspaikka ei ole kyllä paljon tulta saanut alle, kun joka kerta kun siitä ajaa ohi, niin siellä ei ole ketään. Onhan se vähän, kun se on tuollaisessa risteyksessäkin, niin tuo melua ja pölyä ja sun muuta tällaista sinne. Niin, tekee aina se omaansa. Se tuli todistettu, että xenon valot ei ole kovin hyvät ainakaan täällä niinkö autossa. Ei ole kovin pitkäikäiset tommoset jälkiasennus xenon valot siis. Alkuperäiseltä varmaan asia erikseen tietenkin. Mut molemmat polttimot jo särkyny. Että ihan niinku palannut siis vaan. Mut ei se mitään. Tarvis pankkiin käydä kans. En tiedä käyks huomenna aamusta vai säästötili avaamassa. Vaan alkaa pursua niin paljon jo tililtä ulos tulot. Se on säästötili avaamassa. Niin. Joo, en mä siis loppujen lopuksi tulee itse aika vähän kokkailtu. Aina välillä jotain tuommoista niinkö itelleen sopivaa olevaa ruokaa tulee kokkailtua.
jos niinku tommosta justi farangiruokaa niin sanotusti haluaa. En saanut sitä öljyvuotoa sit korjautettua. Kaikki pajat sanoo, että on niin kiire, missä on käynyt. No en haluaisi siellä. Yhdessä käydä sitten enää, kun he haluaisi purkaa koko koneen ja vaihtaa kaikki tiivisteet. Siinä, niin en nyt tiedä mikä päivä, mutta joku päivä kumminkin. Mut otetaan tossa vielä ne posiin eka jutut. Jo vain. Joo. Viimeksi selitin niistä, että mitä niinkö Thai vs Suomi, mitkä on parempi. Siinäkin oli vähän ristiriitaisia ja sit sanoinkin sitä, että tähän listalla varmaan tulee näitä samoja asioita. Eli mikä on niinkö hyvää, top positiiviset ja mitkä on negatiiviset. 10 en vaan saanut kokoa. Pyrin siihen, mutta en saanut kokoa, että sain vaan 8/8. Ja kuten sanoin sitä, että samoja varmasti tulee ja tykkää aina vähän perustella, että miksi. Lämpö on niin kuin ensimmäinen positiivinen. Se on vaan kun Turun telakalla metallipurkissa ollut hitsaamassa ulkona miinus 27 astetta, niin ei sitä mielellään enää sano, että on liian kuuma. Se on niinku mulle se tärkein. Sitten on nopeat päivät niinku työssä käyvällä. Toki et herää, vaikka herääkin aamulla, kerkee puuhailee, mitä kerkee, monta tuntia aikaa. Kaikistahan se on aina kiinni, että monet herää ja näin poispäin. Se on jokaisesta itsestään kiinni, mutta itselleni mä tykkään sitten, että on nopeat päivät tälleen arkielämässä, kun käy töissä. Kolmantena tietenkin ruoka. Se on vaan taimaalainen ruoka on erittäin hyvää. Tänäänkin söin mikä patka pau muu. Onko se nyt niinkö crispy pork ja sitten on se joku somtami, papaja salaatti tyylinen vähän niinku, mut ei ilman papajaa, että. Neljäntenä on mun mielestä sit toi asioiden hoitaminen. Tää on siis asioiden hoitaminen vaan, jos oot joskus jo hoitanut sen. Eli silloin sä tiedät tarkalleen mitä papereja sä tarvit ja näin poispäin. Koska yleensä sit se on vaan tup, allekirjoituksia paljon. Yleensä passista kopio, allekirjoitus tietenkin siihen aina. Haluaisin kyllä päästä siihen huoneeseen, missä on ne kaikki paperikopiot, mitä mäkin olen toimittanut. Koska niitä joutuu niin kuin joka paikassa, näitä pankkia, immigraatio, niin ihan mihin vaan, niin aina on se passista A4 ja siihen allekirjoitus. Viisumista sama juttu ja jne. Haluaisin kyllä nähdä se huoneen. Olihan siinä jotain, jotka oli ylittänyt tämän 90 daysin, niin olivat saaneet kiinni näillä vanhoilla papereilla justiin. Nythän se taisi olla, että suomalaiset saa sen
viisumin, oliko se peräti 90 päivää, en muista. Mutta oli pitempi aika nyt kumminkin. Joku voi korjaa kommentteihin tietenkin. Sitten viidentenä on niinku ihmiset ja avuliaisuus. Et ihan sama mihin sä meet, vaikka ei puhu englantia. Sitten sitä yritetään ratkoa Google-käänteeltä tai jotenkin tälleen. Tai sitten normaalisti, että niinku, justiin kaverin kanssa tästä puhuu, että kun Suomessa meet johonkin ja jos ei se puhu englantia, niin suomalainen vähän niinku toteen, vitsit jos ei puhu edes suomea. Se on vähän semmonen. Mut nää sentään yrittää täällä silti vaikka kommunikointikyky. Polttoaineen hinnat. Nythän se nousi vähän se, kun joku, oliko se valtion tukemaa, lähti pois, mut en mä nyt huomannut mitään eroa. Sitten seitsemäntenä on toi tarkkuus, että kuka saa tulla maahan. Eli täällä ollaan tarkkoja siitä. Se oli niinku ensimmäinen itsellään iso asia, kun mä tulin, että täällä niinku oikeesti katsotaan sitä, että tänne ei tulla polkupyörällä taluttaen rajaa yli ilman passia. Sitten on tietenkin kulttuuri. Se on todella hieno täällä. Tää on erilainen kuin Suomi-kulttuuri. Joissain asioissa ollaan vähän samanlaisia, mutta joissain asioissa todella erilaisia. Ja se on varmaan se monellakin. Se, minkä takia tykkää Thaimaasta. Ja kulttuuri on semmoinen erityylinen. Eli mun mielestä heidän kulttuuriin kuuluu tää, että hymyillään, ollaan avuliaita ja jne. Toki buddhalaisuus, kaikki tämän tällaiset. Mut siinä on niinku ne positiiviset asiat. Negatiivisena tulee heti ensimmäisenä toi poliisien lahjominen. Joku voi sen tietenkin ajatella positiivisena, mutta mä ajattelen sen negatiivisena. Kun poliisit ei olisi lahjoittavissa, niin olisi sattu vähemmänkin kaikkea tällaisia välinpitämättömyysasioita. Toiseen on heti toi ajan kunnioitus. Eli taimaalainen, kun jos sanoo, että se tulee vaikka aamulla 9:00 tulee korjaa ilmalämpöpumppuun, niin se voi tarkoittaa, että se tulee varttiin vaille 10:00. Jos et ole tehnyt itse selkeäksi, että se on sitten 9:00. Se on joillakin täällä, ei tietenkään kaikilla. Sitten farangin hinnat tulee heti tuossa myös. Et oliko se nyt kolmantena? Eli meet johonkin, esimerkiksi oli se jääpaikka, niin ok, työluvalla mä sain sen halvemmalla, mutta länsimaisessa kulttuurissa kumminkin on se, tai Suomessa voisi sanoa, onhan tuolla joissain länsimaisissa muualla, että ulkomaalaiset maksaa aina ylimääräistä. Mut se, että sillä niinku rahastetaan, mut se on ollut pitkään täällä se tyyli. Valtio on sitä koittanut kuulemma kitkeä pois, mutta mihinkään se ei ole hävinnyt. Jopa kansallispuistot vieläkin tekee samaa velotusta. Sitten on toi neljäntenä, niin virastojen keskenään kommunikointi. Se on todella suuri negatiivisuus. Eli sä meet johonkin toimistoon, valtion toimistoon, niin ne ei keskustele yhtään keskenään. Esimerkiksi mulla oli tää nettiasia tänne, niin same, same, but not same. Eli täysin sama firma, mutta he ei keskustele keskenään. Niin mä joudun niinku toimittaa paperit, lippuset, lappuset molempiin toimistoihin, että mä saisin tänne netin. Ja sama on niinku valtion konttoreissa ihan. Sitten tulee toi todella paljon väärennettyä tavaraa. Eli vaikka menis tonne ostoskeskukseen
katsomaan vaikka ihan hajuvesikauppaa, että siellä olisi niin kuin aitoa hajuvettä, niin se saattaa olla feikkiä. Se on, jos liike oikeasti mainostaa olevansa täysin aitoa tavaraa, niin kyllä se silloin pitäisikin olla. Sitten tulee tämä asuinpaikkatodistus. Eli ostat moottoripyörää, ostat autoa, myyt sitä, niin joudut aina hakemaan. Se maksaa 300 patia joka kerta hakee. Joskus on kuukauden voimassa, joskus on 3 kuukautta voimassa, vaihtelevalla menestyksellä. Olikohan silleen, että Farangin kanssa jutteli siitä, niin Pamukissa se maksaa 800 patia. Mutta niin Farangi tarvii sen joka kerta, kun se haluaa vaikka moottoripyörän laittaa omiin nimiinsä. Plus sit siitä rekisteröinnistä otetaan vielä Farangi lisää. Niin se on kyllä semmoinen yleinen vitsi oikein tuolla, että miksi pitää olla sellainen. Ja en mä tiedä, kun se kumminkin voisi olla helpommin. Että niin, tietenkään ne ei halua sitä, että joka ikinen turisti saisi ostettua vaikka Kian tohon tai minkä vaan. Tänä siihen varmaan olisi syynsä, mutta sitten taas toisaalta se on vähän höperöä. Aiheuttaa myös senkin, että jos mäkin niin lähtisin Suomeen, niin mun green bookki pitää käydä muutettaa kuukauden sisällä siitä, kun mä oon saanut sen todistuksen. Jos se menee yli, niin sit sitä ei pysty muuttaa ja se jää mun nimiin ja sit se jää seisoo aina mun nimiin. Ja täällä tulee sakot se omistajan nimillä. Sitten tulee toi kieli. Se on todella vaikea. Mä sanoin, että se niinku negatiivinen on, mutta se on todella vaikea oppia. On niinku, kun suomalaisella ei ole niinku omassa kielessä sellaisia, niinku, että painotetaan jotain mai. Niin sama sana voi tarkoittaa niinku montaa. Joo, mä tiedän kyllä, että meillä on tietenkin tää kuuluisimmat perkele-sana ja nämä, että jos sitä sanotaan eri tapalla, niin se voi tarkoittaa montaakin eri aihetta. Mutta tarkoitan niin tuolle yleissanastossa. Että jos sä sanot leipä, niin se ei ole ihan sama, että huudatko sä sen leipä vai korotatko sä sitä loppupäätä vai mitä teet, niin se tarkoittaa leipää silti. Mutta ei se niinku mahdottomuus varmasti oppii. Koko ajan tuossa pikkusanoja koko ajan oppii itsekin pikkuhiljalleen. Mutta vaikea se on. Sitten liikenne. Tää katteli vaan silleen, että meillä oli aika paljon samoja tuon reissun päällä. Mutta liikenne on kyllä joo, se on omalta osalta ihan ja välillä sellaista, niin kuin, että mitä hittoa. Mutta se pitää olla vaan lehmän hermot ja hymyillä sitä, vaikka itse tekisi oikein ja toiset tekee väärin. Näinhän se vaan menee. Se kuuluu tähän kulttuuriin ja virheitä sattuu. Ei kaikki ole täydellisiä. Mut joo, siinä on niinku semmoset niinku top 8 positiiviset ja negatiiviset omaan mieleen. Ei missään niinku, en mä sano, että ne niissä niinku järjestyksessä on. Ainut, että on se lämpö, niin se on niinku kyllä top 1. Sen mä voin kyllä sanoa ihan. Kyllä mä tykkään tästä. Nytkin on tälleen varttiin yli 12, 30 astetta lämmintä, niin kyllä tästä nauttii. Se, että jos on lämmin, niin sitä on helppo viilentää. Mutta sitten jos on oikein kylmä, niin se on vaikeampi lämmittää.
Se on vaan silleen justiin, kun miinus 27 oli silloin telakalla, niin mä muistan se, että taukotuvassa oli, missä käytiin syömässä kahvella, niin siellä oli miinus 3. Siellä oli lämpäri, joka puhalti, mutta ei se rauta, joka on pakkasessa siellä ulkona, niin ei se paljon siitä lämpiä sitten. Ikävä kyllä. Mut joo. Tää oli Pekkerin toive, tää listaus silloin. Se oli kyllä top 10, mutta en mä keksinyt enää kahta siihen, että mä oon niin positiivinen persona, että mä keksin negatiivisia 10. Mut mennään niillä. Hei, kiitos kaikille uusillekin tilaajille. Mukavasti tullut taas viime videoilta. Ja muistutuksena kaikille, mä teen näitä videoita kumminkin työn ohessa. Pyrin siihen, että kerran viikkoa minimissään. Välillä tulee enemmän, välillä vähemmän. Kommentointiin saa pistää ihan mitä vaan sattuu, tulee mieleen. Joku oli siellä palkastakin kysynyt kommenteissa, mutta oli nähtävästi poistanut sen kommentin, mutta palkka on jokaisella täällä sellainen, että se on itsestäkin. Siinä on proviisiopohjaa ja siinä on pohjapalkkaa. Sanotaan näin, että 50 tonnia minimissään. Ylöspäin jos haluaa, niin se on itsestä paljon kiinni. En mä tiedä siitä sitten. 50 tonnia on semmoinen ihan hyvä minimisumma, millä pärjää ainakin. Mutta kyllä töitä tarvii silti tehdä sillä, että ei se tyhjästä sekään tule. Ja niin, kaikille seuraajille, katsojille ja eksille, kun taas kuuntelet siellä, niin kiitokset erittäin paljon. Katsotaan live-touhuun. Ajattelin, että jos kerkeisin pitää sen tässä heinäkuussa. Loppukuuhun menee. Joku viikonloppu. Sunnuntai tai lauantai, jompikumpi. Ja katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. Eiköhän mennä taas johonkin katselee paikkoihin. Eiköhän tää kotinurkat on nähty taas teillekin. Taas vähän aikaa, että tarvii kauppaa näyttää ja sun muuta hintoi tuolta. Mulla oli 3 hyvää juttua, mitkä tarvii katsoa ensi kerran kaupasta. Ne tuli ihan kavereilta Keski-Suomesta, taksikuskilta. Et verrata. Tarvii muistaa vaan ne. Mennään niillä. Kiitoksia taas.